Ja sitten tää on taas turha siirtos numero. Luulisin näin, mutta sitten tässä on tässä periaatevalinta. Mä katson sitä takia, että tässä on vaikut, mutta ehkä saan tempon. Ja sitten mietin, että sitten olisi vaihdot. Mutta sitten ei ole taas tos enää. Tääkin itse asiassa tuli kyllä. Tääkin sitten ei liittää. Myös jossain vaiheessa me valmistin sen F5. Joo, sitä me otin aikaisemminkin pelin näitä. No, tulisiko se? Joo, ei sillä aikaa. Mä kyllä ootin sitä. Thank you.
Mitäs Petri nykyään, missä bisneksissä sä oot mukana? No, mä oon sitä uudemman yrittäjässä toimitusjohtajana. Onko se nyt 8 vuotta? Aina vai? Kyllä. Se on sun